Tervetuloa, moi ja terve. Tuloa Lego-City-kalenterin pari. Vuosi menee aika nopeasti. Joo, toinen luku, sehän löytyy täältä. Tämmönen tuli tämmönen kelkka. Joku. Otetaan se pois. Ja katsotaan, mitä se. Mitä se sisältää? Jaa. Nyt on kuule semmonen juttu. En osaa tätä tehdä. Pitää tehdä näin. Ai näinkö tää mene? Ai joo. Nyt mä tajusin sen idean. Noin. Nyt me se osattiin. Tämmönen tästä tuli, ajatele jo toinen lukko, tämmönen kaivori, katsotaan mitä huomenna, hei hei.